Wellis Robinson ulkoporeallas. Tämä tehtaan lippulaiva on aivan huikea hieromalaitos. Altaassan ABS-pohja, jonka ansiosta sen voi asentaa mille tahansa alustalle. Synteettinen huolto- ja hoitovapaa ulkoverhoilu, 3 värivaihtoehtoa. Paksu akryyli allaskuori, johon löytyy 4 värivaihtoehtoa. Altaan ulkomitat 230 x 230. Allas on syvä, istuimet on leveät, kulmapaikat kuppimaiset. 1 makupaikka. Ja 5 istumapaikkaa. Robinsonissa on huimat 3 vesihierontapumppua. Ja yhdelle pumpuista on liitetty diverter-vipu, jolla pumpun tehoa voi ohjata eri istuimille. 3 vesihierontapumpun lisäksi altaassa on esilämmitetty ilmapumppu, joka tuottaa varsinaiset poreet eli kuplat. Ilmapumppu puhaltaa lämmitettyä ilmaa altaaseen ja ilmahieronta on lempeämpää kuin vesihieronta. Kaikki suuttimet on säädettäviä. Kaikilla istumapaikoilla on erilaiset hieronnat. Altaasta löytyy suoria, suunnattavia, pyöriviä, sykkiviä hierontasuuttimia. Jalat saa kunnon käsittelyn makuupaikalla, kuten myös selkä. Toisella kulmaistuimella on myös jaloille omat hierojat. Ja lisäksi istumapaikalla olijoille on jalkapohjahierojat. Altaassa on 3 kilowatin lämmitin ja Laing suodatinpumppu, joka kuluttaa ainoastaan 0,08 kilowattia per tunti. Vertaa kilpailijoiden suodatinpumpun virran kulutukseen. Robinsonissa on vakiona LED-valaistusjärjestelmä, valaistut mukitelineet, tyynyt on valaistu. Altaassa on myös vesiputoukset, jotka nousee kaarimaisesti täältä ja niissä on myös valaistus. Aromaterapia. Sinne voi laittaa erilaisia tuoksuja ja allas tuo tuoksut veteen. Kloorivapaa vesi kuuluu pakettiin. Lisäksi altaassa on useita ilmavipuja, joilla vesihierontaan saadaan lisättyä ilmaa ja ilma tuo hierontatehoa lisää jopa 40%. Huima kokonaisuus. 3 vesihierontapumppua, esilämmitetty ilmapumppu, LED-valaistusjärjestelmä, valaistut mukitelineet, valaistut tyynyt, valaistut vesiputoukset. Tilaava, näyttävä paketti, useita värivaihtoehtoja.